Mitsuruki Kamuhika on japanlaisen indie-tiimin kehittämä peli, jonka kehittäjän nimi on Zenith Blue, jonka esikoislapsi on kyseessä. Peli keskittyy nopeatempoiseen areenataisteluihin ja omien taitojensi parantamiseen keräämällä vihollisilta pudotettavaa energiaa. Ja myöskin mainittakoon, että tähän on sisällytty lukioikäisiä naisia pienissä mekoissa, joten tunnen, että se on mainittava asia. Oh my. Älkää tuomitko! Tarina Mitsuruki Kamuhikaissa on tarpeeksi simppeli, joka ei varmasti yllätä monia. Ystäväsi on alistunut paholaismiekan viettelykseen ja tehtäväsi on pysäyttää hänet. That's it! Voitte poistua, siinä oli video ja tarina. Done! 5 tähteä, 10/10, ohi! Pelaaja astuu Misan rooliin, joka taistelee lukemattomia demoneita vastaan, joita kutsuu Misan vihollisiksi blondikaverinsa Suzuka. Misan on tarkoitus hakea miekka ja lopettaa uhka, joka vaarantaa koko maailman. Tämä tarina antaa tarpeeksi syytä pelaajalle aloittaa taistelu monien areenoiden sisällä päästäkseen lopputeksteihin saakka. Kaikkiaan pelissä on 5 tasoa, jotka on jaettu noin 5-6 vihollisryhmiin. Viimeinen vihollisryhmä on, usko tai älä, areenan pomo, paitsi tasolla 5, joka koostuu pelkästään Suzukasta, koska pääpahis. Pelin ominaisuuksiin kuuluu kauppa, jossa pelaajat voivat ostaa uusia taitoja Misalle ja parantaa nykyisiä käyttämällä energiaa, joita Misa keräilee taisteluissaan. Energiaa saa keräämällä kasvattamalla Misan kompomittaria, joka kasvaa tappamalla vihollisen, tai kun Misa tekee erityisen miekan tuppeen panemisen. Tuo kuulosti täysin Kamasutra-kirjasta repäistyltä. Muistakaa nuoret, jos haluatte saada aikaan parhaan hetken elämässäne, muistakaa pistää miekka tuppeen. Niin tällöin vihollisilta putoaa punaisia palloja, joiden koko määräytyy kompojen määrällä. Vaikkakin tämä ominaisuus ei ole uusi millään tasolla, uudet taidot ja liikkeet, joita pystyy ostamaan, ovat tarpeeksi mielenkiintoisia pitääkseen kiinnostuksen. Kaikkiaan normaali-iskylle on olemassa 4 eri kokoelmaa, eli lyöntipotku, hyppy, erityisisku ja miekka, jotka muodostavat uusia komboja, kun osaa painaa näppäimiä oikeaan aikaan. Kaikki iskutulit pystyy linkittämään tai parantamaan, joka auttaa siinä, että peli ei käänny tylsäksi. Tasojen läpivetäminen eri vaikeusasteilla avaa Misalle uusia vaatevaihtoehtoja, joita on kokonaisuudessaan 3 kappaletta, ja mahdollisuuden viedä saadut taidot ja kyvyt edellisiltä pelikerroilta. Tämä helpottaa siinä, ettei kaikkia kykyjä pysty avaamaan yhdellä läpipelulla, varsinkin kun yrittää pelata hard-vaikeustasolla. Myös iso apu pelaajalle on annettu tallentamisen muodossa, jota pystyy tekemään pelissä missä välissä vain kerkeää. Mutta tämä on kuitenkin harhaan johtavaa, koska kun tallennuksen lataa, niin pelaaja voi aloittaa pelin alusta tai viimeisestä pelatusta vihollisryhmästä. Jos pelaaja aloittaa pelin alusta, niin vaikeusasteen vaihtaminen pienempään onnistuu. Tämä auttaa niitä pelaajia, jotka haluavat kerätä energiaa enemmän tai vaihtaa vaikeusastetta helpommaksi. Pelin isoin miinus on kamera, jonka liikutettavuus on rajoitettua. Kameraa voi suurentaa, mutta vapaa liikutettavuutta ei ole, joka vaikuttaa vihollisten hyökkäysten väistelyä tai vastaiskun tekemiseen. Pahempaa on kameran automaattinen suurennus joidenkin Misan iskujen jälkeen, joka vaikuttaa iskujen linkittämistä tai aktivointia. Tämä kamera siis huutaa apuun mahdollisuutta kiinnittää kamera viholliseen, johon haluaa kohdistaa hyökkäyksen. Taistelu on simppeliä häkänsästyylistä, joita on nähty God of Warissa tai Devil May Cryssa. Misalla on 3 erilaista päähyökkäystä, lyöntipotkukombinaatio, miekka ja erityisisku. Hauskinta taistelu tekee juuri miekan tuppeen paneminen. Ei nää tuota! Kuitenkin se on hauska idea, joka juontaa juurensa vanhoihin japanilaisiin samurai-elokuviin ja animeihin, joissa vihollinen kuolee vasta kun miekka on laitettu tuppeen ja Misa käyttää samaa taktiikkaa. Se on hauska yrittää, miten monta vihollista pystyy hoitelemaan tällä tavalla kerralla. Viimeinen taistelu Suzukaa vastaan on suhteellisen helppo, koska hän toistaa samoja kaavoja. Suzukalla on 2 muotoa tässä taistelussa. Ensimmäinen muoto toistaa 3 iskua. Laaja miekan silaus, 3 hypyn miekan isku ja normaalit iskut, joissa hän iskee tietyn määrän. Tästä taistelusta tekee helpon sen, kun hän käyttää erityisiskuja ja 1 miekan iskua. Tämän jälkeen Suzuka muuttuu täksi ihmealastomaksi jade-soturiksi, joka leijui, jolla on siivet. En kyseenalaista.
Tässäkin taistelussa Suzuka toistaa samoja iskuja kuin aikaisemmassakin, paitsi uutena iskuna on sädeisku, joka on helppo väistää vain juoksemalla. Samoja kaavoja käyttäen hän kaatuu eteesi nopeasti ja onnittelut, peli on läpäisty! Mitsurugi Gamouhikai on hauskaa ajantappeja ylisyöttöisessä lajityypissä. Toisaalta kameraongelmat ja tylsä tarina eivät jaksa viihdyttää peliin pelaajia pitkään, joten näin tämän pelin kerävän tietokone muistissa virtuaalipölyä. Ja uudelleenpeluarvoa on, jos haluaa saada kaikki asut ja taidot, mutta se on pieni ilo siitä, miten lyhyt peli oikeasti on. Jos kuitenkin haluat testata tätä peliä, kerron sinulle tämän. Oh!